aga ärene ahku. Helvetti. Ei. Plus 5 voitin Rantase. Paljolla. Ainakin yhdellä. Hyvä. Ja voitin Tupenkin. Tupe. Kokonaistulos vai? Se oli miinus 2 on meikällä tänne. Juola voitti. Hieno. Sitä tarvittiin. Mulla on sulla autossa mita. Lisää sen luottelun. Hyvä. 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 Nyt on hyvä. Tulee ala. Tulee. Vähän matalamman kuin. Hyvä. Kattakaa mikä käsi mulla on. Kattaa. Hyvä on. Ja kääntyy just ennen puita. Siitä kun taittuu, niin sehän on. Sehän on. Oi! Niin. Hyvä. Pomppaa minä hyvin tiet. Hieno. Vahkyyri. Joo. Nyt kerrankin. Ottaa hyvän mitan läässä. Ottaa linnan.